Kirsti Mäenpää. Kukurtaja. 2016. Ensimmäinen. Kuuhun huutaja oli lähtenyt parikymmentä kuunkiertoa sitten ison veden rannalta naisensa, teuran silmän, kanssa vaeltamaan länteen päin. Heidän pyyntialueilleen oli tullut uusia asukkaita idästä, korkean vuorionon takaa. Nämä ihmiset puhuivat outoa kieltä ja olivat selvästi vihamielisiä entisille rannan asukkaille. Pitkävartiset keihät kädessä kulkivat ympäriinsä, laittoivat tulia vesirajaan ja kärvensivät siinä pikkueläimiä karvoineen. Lihat syötyään asettivat eläimen pääkallon korkealle kivelle, ja ryhmän vanhin mutisi kontallaan maassa loitsuja, tai mitä lienee laulavalla äänellä maanitellut. Kuuhun huutajan ja peuran silmän vanhemmat muutaman muun perheen kanssa olivat tulleet tälle ison veden rannalle pitkän joen mutkasta. Monta aikaa olivat kulkeneet ja monta mammuttiakin olivat matkalla kellistäneet, kunnes tulivat tähän ison veden rannalle ja havaitsivat paikan sopivaksi oleskeltavaksi pidemmäksi aikaa. He kyhäsivät majan, vuorasivat sen itse kaatamiensa karhujen taljoilla sisältä ja ulkoa. Sinne olivat syntyneet kuuhun huutaja ja peuran silmä, kumpikin tietysti omiin majoihinsa. Kuuhun huutaja oli saanut nimensä siitä, kun äiti poikaa synnyttäessään yöllä täyden kuun aikana oli kieriskellyt sammalikossa ja välillä huutanut täyttä kurkkua kasvot kuuhun kohotettuna. Niin tuli pojasta Kuuhun huutaja. Isä oli ollut sitä mieltä, että nimi on hyvä, eikä koskaan unohdu miten sydän alassa läikähteli pojan syntymää katsellessa. Peuran silmän syntyessä kylmänä pakkasyönä talvimajassa olivat vanhemmat huomanneet yhtäkkiä, kuinka naaraspeuran pää oli työntynyt majan sisääntuloaukosta esille. Se oli hetken tuijottanut sisällä olioita suurilla peuran silmillään, naulinnut katseensa ulisevaan naiseen ja sitten syöksynyt takaisin yön pimeyteen sorkat kahisten lumihangessa. Heti kohta oli lapsi työntynyt irti äidistä. Koska lapsi oli tyttö ja peura oli ollut naaraspeura, oli siinä selvä merkki, mikä tulisi lapsen nimeksi antaa. Niin oli peuran silmä saanut nimensä syntymäänsä katselleen peuran silmistä. Ison veden rannalla oli ollut hyvä elellä. Ympärillä oleva tiheä metsikkö kuhisi saalistettavia eläimiä. Vedessä uiskenteli pieniä ja suuria kaloja aivan rantahietikon tuntumassa. Kun perheitten isät olivat metsästämässä useammankin päivän yhteen menoon, kalastelivat kuuhun huutaja ja peuran silmä vedessä, noukkivat paljain käsin suuria vonkaleita. Sitten he raahasivat ne äideille majoihin, ja äidit paistoivat kalat nuotiolla majan edustalla. Kaiket päivät kuuhun huutaja ja peuran silmä leikkivät yhdessä. Kun aurinko paistoi korkealta, olivat he ison veden rannalla, uivat ja mekastivat veden pärskeissä. Joskus he kaivelivat rantahietikkoon pikkukepeillä käytäviä ja rakensivat kivistä majoja. Majoissa asui tikku ihmisiä. Joskus kävi niinkin, että ison veden toiselta rannalta vyöryi korkea allokko, nousi leikkipaikan ylitse ja huuhteli lasten rakennelmat mennessään. Silloin kuuhun huutaja ja peuran silmä juoksivat majoille äitien suojaan odottamaan veden tyyntymistä. Onneksi kotimajat olivat tarpeeksi korkealla rantatöyräällä, etteivät allot sinne asti yltäneet. Isät palasivat metsältä, raahasivat mukanaan hengetöntä, ruskea turkista karhua jonka olivat jo lohkoneet pienemmäksi, että jaksoivat kotiin asti kuljettaa. Hieman kauempana majoista oli miehillä paikka, missä nylkivät saaliinsa, irrottelivat hyvät lihapalat ja asettelivat paksun taljan seipäitten varaan kuivumaan. Majojen edustalla paloi jatkuva tuli isojen kivien keskelle rakennetulla nuotiolla. Joskus rankkasade sammutti tulet, mutta naiset olivat viisaasti varanneet majoihin hyviä tuohikäppyröitä uuden tulen tekemistä varten. Aikansa kun hakkasi kivellä toista kiveä, niin jopa kipinä lehahti ohueen tuohen palaseen ja taas loimotti nuotiossa iloinen liekki. Kaikki karhusta saadut lihat paistettiin nuotiossa kivien päällä kypsäksi. Paistia oli niin paljon, että osa piti säilöä syvälle maahan kaivettuun kuoppaan, turvaan öisin hiiviskeleviltä pedoilta. Majoihin syntyi lisää lapsia, jotka roikkuivat äitiensä rinnoilla eläinten nahkasta tehdyissä pusseissa, naisten touhutessa päivisin heille kuuluvissa tehtävissä. Se oli luonnollisesti kalojen perkaamista, ruuan valmistamista ja säilemistä. Tulet kipunoivat taivasta kohden jokaisen majan edustalla, ja se vaati jatkuvaa poltettavien oksien ja risujen kantamista kauempana olevasta metsästä. Se oli myös naisten harteilla tulien elävänä pitäminen. Usein he menivätkin kaikki yhdessä näille poltettavan puun hakureissuille, koska metsässä vaani aina vaara.